Hei, tässä on Lasse puhumassa kansainvälisestä vaihdosta. Olisitko kiinnostunut lähtemään ulkomaille hetkeksi aikaa opiskelemaan? Mutta kysytäänpäs ensin, kuinka monessa prosentissa niissä yrityksissä, joissa itse tradenomeja on töissä, virallinen kieli on englanti? Kuinka paljon olisi? Oikea vastaus on noin 30% ja luku sen kun vaan kasvaa. Mitäs sitten? Kuinka paljon opetus- ja kulttuuriministeriö haluaisi, että teistä opiskelijoista lähtisi vaihtoon? Paljonko mahtaisi olla? Suurin piirtein saman verran, eli 1/3 pitäisi lähteä vaihtoon. Se olisi oikein mukava luku, mutta katsotaan miten paljon on tämän hetken todellisuus, eli syksyn 2016 tilanne on se, että vaihtoon lähtiöitä on 6 kappaletta. Hienoa. Eli 13%, Saksaan lähtee 2, Hollantiin 3 ja Etelä-Koreaan lähtee 1 opiskelija. Hyvää matkaa sinne. Vaihtomahdollisuuksia on periaatteessa 3 erilaista. Eli normaali vaihto 30 pistettä opintoja, sitten voi tehdä 60 pistettä kaksoistutkinnossa ja siinä on sitten mukana jo opinnäytetyö. Tai voi mennä 5 kuukaudeksi harjoitteluun jonnekin ulkomaille ja tekemään siellä sitten 30 pistettä harjoittelua. Ja nämä voi hyvin olla ihan peräkkäin, tätä on kokeiltu, eli esimerkiksi Hollannissa on tehty opinnot ja sitten Espanjassa harjoittelu sen jälkeen. Normaali vaihto meillä on 3. vuonna siten, että se vie syys-joulukuut tai sitten syys-helmikuut, eli 1-2-periodit tai 1-3-periodit. Ja yleensä tuolla Keski-Euroopassa puhutaan tästä winter semesteristä tai winter semesteristä. Kielestä vähän riippuen. Sitten kaksostutkinto, se vie koko 3. vuoden ja sitten harjoittelu, se vie sen oman aikansa sitten kun sen harjoittelun aika on. Vaihtoon lähtö pitää ensin sopia sen kohdekoulun kanssa tai vastaavasti sen työpaikan kanssa harjoittelua varten. Ja me käytämme Solemove-nimistä järjestelmää, johon sitten opiskelijat kirjautuvat ja tekevät siellä kaiken paperityön. Suurin homma on löytää sopivat kurssit tai opintojaksot sieltä kohdekoulusta ja sopia ne. Muuten kaikki yleensä on aika helppoa. Ja sitten täytyy tehdä apurahahakemusta ja SoleGrant-järjestelmän käyttämisen jälkeen niin kannattaa minulle lähettää sitä sähköpostia siitä hakemuksesta, jotta osaan käydä siellä sitten kuittauksen tekemässä. Vaihdon aikana sieltä pitää sitten saada todistus näistä opinnoista, tai se tulee sitten ehkä vähän myöhemmin. Letter of confirmation pitää siellä täyttää. Käytännössä tarkoittaa allekirjoitustason asiaa. Ja jos on harjoittelussa, niin sitten harjoittelupäiväkirjaa luonnollisesti pitää siellä. Ja sieltä vaihdosta tulee sitten tämä Transcripts of Records. Ja 3 pistettä opintoja voi sitten tehdä tämän raportin avulla, mikä KV-toimistoon menee. Ja sitten pitää noista opintosuorituksista tehdä AHOT-hakemus, joka on ihan vaan pelkkää muodollisuutta. No, minne sitten voisi lähteä? Tietojenkäsittelyllä on varsin hyvät sopimukset moneen paikkaan, ja jos ei ne riitä, niin sitten on olemassa HAMKin sopimuksia. Ja voi sitten yrittää lähteä myös ilman meidän sopimuksiamme ihan oma-aloitteisesti. Se on myös ihan täysin sallittua.
Kaksoistutkintoon meillä on sopimus Bernissä. Se vie siis 3. vuoden kokonaan ja sieltä saa sitten matkatuliaisena Bachelor of Science-tutkinnon tämän meidän oman tradenomitutkintomme lisäksi. Ja Sveitsistä saa myös omaa apurahaa. Sveitsi on kalliin maan maineessa, mutta tuo apuraha tekee elämisestä kyllä hyvin inhimillistä. Ja vilkaistaan tuota linkkiä. Mennään tietojen käsittelyn sivulle Intrassa ja klikataan sieltä opiskelu ja harjoittelu ulkomailla. Ja pienen odottelun jälkeen tulee vaaleanpunainen sivu, josta näet kaikki meidän omat sopimuksemme. Eli täällä ensin on kaksoistutkinnosta ja sitten opiskelusta. Ja tässä on näitä vaihtopaikkoja, kuten Groningen Hollannissa. Se on hyvin suosittu paikka. Bernin oli siis kaksoistutkinto. Deckendorf, se on hyvin ohjelmointiorientoitunut paikka. Fontus, siellä on myös ohjelmoijille sopivaa. Graz, siellä on ehkä enemmän sitten businesspuolen asioita. Hovest sopii hyvin ohjelmoijille. Madrid, siellä voisi ehkä vähän osata ensin Espanjaa ennen kuin sinne menee. Offenburgissa on myös vähän enemmän näitä businesspuolen asioita, mutta myös tekniikkaa. Romaniaan olemme juuri tekemässä tällä hetkellä sopimusta ja se tulee tuossa jossain vaiheessa. Se on allekirjoitusvaiheessa. Puolassa on meiltä ollut opiskelija. Soulissa on vaihtopaikka. Se on kanssa aika tekninen paikka. Via sopii Tanskassa hyvin opiskelijavaihtoon. Zürich käy. Ja sitten näitä harjoittelupaikkoja. Spain Internshipin kautta meillä on moni opiskelija käynyt tekemässä harjoittelunsa. Eli pääasiassa Sevillassa siellä verkkosivuja tehden. Baronalla on kohde Puolassa, eli siellä voi käydä helpdeskissä. Tosin siellä on paljon suomalaisia, joten englannin kielen taito ei siinä välttämättä ihan kauheasti kartu, mutta varmasti on kivaa. Sitten Belgiassa onnistuu kanssa harjoittelu, tai sitten ihan lähtee etsimään tuolta erasmusintern.orgin kautta harjoittelupaikkaa. Eli tässä on meidän tarjonta, ja kun sitten pähkäilet, että minne olet menossa, niin kannattaa lukea nämä HAMKin yleiset ohjeet. Näin. Eli tässä on tämä yleinen paketti, mutta täältä näin sitten löytyy tarkemmin eri vaihdoista, eli katsotaan tuo opiskelijavaihto. Niin tässä on selkeät ohjeet, mitä kannattaa ja pitää tehdä, kun vaihtoon olet lähdössä. Eli ensin yleisiä ohjeita ja sitten ennen vaihtoa, mitä pitää tehdä ennen vaihtoa. Eli tästä kyllä mä rauhallisesti listoja ja vaiheita käymään lävitse. Ja niin sitten hiljalleensa pääset sinne vaihtoon. Minä toivotan kaikille oikein mukavaa vaihtoaikaa sinne, mistä parhaan paikan löydät. Yleensä meillä on 2 opiskelijan sopimus jokaiseen paikkaan.